toisen niin se näyttää siltä, että se tulee paljon mukavemmaksi, kun se alkaa pikkasen kantaa itsensä. Siirtyminen on paras tapa saada hevonen kantaa itsensä. Siirtyminen on paras tapa saada hevonen kantaa itsensä. Välykkänevät ohjat ja kädet vakaana vierekkäin. Noin. Ja käyntiin kuitenkin sujuvaa. Katsokaa, ettei ette pidätä liikaa niitä siihen käyntiin tullessa. Nyt vakautukaa. Se on mennyt sitten jo sun ohjat. Ohjat käteen. Pidätte ittenne läjäs siihen siirtymiseen, mutta ette vedä liikaa ohi, muuten et pysähtyy siihen käyntiin. Noin. Kato, että se taipuu sen vasemman pohkeen ympäri, Riina, että se, jos tuntuu, että se tekee pienempää ympyrää kuin sä haluat, silloin tulee sun sisäpohjetta vasten ja silloin se yleisfiilis kärsii. Joo, Riksu, ihan vähän lyhkäisemmät ohjat. Noin. Opit vaan istua niin, että sun kädet on edempänä. Se on vaikeet ensin, mutta täytyy vaan oppia tai itkeä oppia. Noin. Muuten näyttää, että tulee kädet sylissä ja sen on silloin aina vaikeuksia. Sitten taipuu se kanttura, kun se oikoo sen sisälle kuin joku villisika. No, taiputat sitä, käytä vasen jalka, vie oikea käsi vähän oikealle, Roosa. Noin, sitten taiputa vasemmalle. Noin. Kädet alas. No, hyvä sykennettä tässä. Se on just, että se niinku esit sieltä heti semmosen hyvän aktiivisen raadun. Noin. Pitkät jalat. Noin. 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 Hyvä. Mieluummin aktiivisia hyviä pätkiä. Ja vaikka vähän lyhkäisempiä pätkiä, kun et se menee vähän löysänä ja vähän semmosen epämääräisen, koska se ei vie sitä mihinkään. Aktiivista hyvää pätkää, oli se 5 tai 18 tai 28, niin vaan niinku teet pätkissä sen, niin sit se on ihan sama, vaikka vaatisi. Kun laitat sen riman yhtä ylös, kun se olisi ollut 12 elämänsä kunnossa, pätkät vaan vähän pienempinä. Noin. Ota sit nappulasta kiinni, Roosa, mikä sulla on sit käsi alas. No, pidä ohjat kädessä, kun lähtee ne raviin. Hyvä. No niin. Sitten sama homma laukka ravisiirtymisillä. Se on taas sitten vähän eri lailla. Sekin parantaa niiden kantamista. Sekin parantaa niiden appujen läpimenoa, mutta ennen kaikkea se on hyvä sen kannalta, että saatte sillä hevoset rullaa mukavasti eteenpäin. Eli varsinkin Riinalle ja Riksulle hyvä harjoitus. Kumppanit rullaa muutenkin aika paljon eteenpäin, että sen täytyy olla nyt tarkkaan se puolikätteen kanssa. Nyt et päästä ohi pois käsistä. Täytyy pitää oikein. Noin, sitten mä haluan nähdä, että tuomaan kädet kuitenkin samaan paikkaan sitten, kun saatte lyhyesti mut ohi. Sitten täytyy katsoa, että voit pitää kädet vierekkäin, puolikädet oikein suorittaa hevosen. Riina, se ulko-ohja määrää hevosen kaulan pituuden, eli jos sä pääset sen ulko-ohjan niin pitkäksi, Riina, niin silloin se hevonen on pitkä. Ja tehdään ne välipätkät harjoitusravissa. Noin. Ulko-ohjan suorit vaikka tietenkin kunto ihan loppuun, niin sä saat ehkä vielä arvoa vähän sen tänään, huomenna et enää, mutta jos sä oot 2 viikon ridannut, niin mä uskon, että se ei välttämättä ole ihan helppoa. Noin. Mut yleensä se on myös semmonen, että siellä on se tuskan kynnys, joka täytyy ylittää ja sit turtuu. Ei sä tunne sitä enää, sitten siellä onkin helppoa. Ulko- ja kädessä. Veikkaa tulee joo. Aina kun sä otat Roosa ulko-ohjan käteen, se on aina hyvä. Hyvä. Vaihdetaan suuntaa. Käytä vasen jalkakin. Vaihdat suunnan, niin katso, että taipuu vasemman pohjaan. Täytyy kiertää sitä sisäjalkaa, Riina. Täytyy olla niinku tolppa, joka ympäri taipuu. Hyvä. Noin. Ja nimenomaan nopea töksäyttävä jalka ennemminkin kuin semmonen työntävä, puskeva jalka. Sitä ne hevoset ei pääse karkuun, mutta sä haluat, että hevonen karkaa siitä pohkeesta sivuun. Et jos sulla on vähän semmonen, jos sulla on työntävä jalka Riina sen kanssa, niin sit siinä käy niin, että se reagoi, mutta sä et silti päästä. Mutta sit töksättävällä se niinku ikään kuin, sillä on mahdollisuus reagoida siihen ja se saa heti sen avun pois. No, tää on ihan ok ravi, Riksu. Mut ei ton hitaammaksi, muuten se on liian hidas. Varmasti mukavempi tääkin, kun se on hidas, mutta myös... No mä arvasin, kun sitä kutsutaan mummoraviksi. Älä sorru siihen. Ei, täällä olla vielä mummoja. Täällä on ikäraja 30, eikö te kaikki me alle siitä? Roosa ehkä vähän niin ja näin. No niin sitten Roosa,
aktiivisesti, niin ravikäyntisiirtymiset ensin näin päin. Vaan 4-5 askeleen pituiset käyntit. Muuten ei olekaan aktivoiva harjoitus enää, vaan silloin se on niinku koomattava harjoitus. Et te haluatte, että menee koomaan sitten. Se sykkii siinä ravista. Tällaista eteenpäin pyrkimys mä haluan. Koko ajan painota. Anna sen lähteä eteen. Anna lähteä sun istunnan eteen. Se ohjaittaa vähän enemmän ulko-ohjaa, niin se ei pääse laukalle. Lyhyemmät ohjat riksuu. Nyt ensi kerran kun se tuut noin pitkin ohilla meikäläisen ohi, sä tuot myös Snickers-patukan tänne. Ja 3 Snickers-patukasta tulee Snickers jäätelöpakettiin. Ja sä oot kohta konkurssissa, jos sä alat menee noin pitkin ohilla. Ja Roosa kanssa lyhentää ohjat. Se on kyllä aika paljon parempi tähän oikeeseen kieppiin, Roosa. Se on kyllä hyvä, koska muuten aina vähän. Joo, ja uhkailu. Mitä? Tää on helpommin tähän oikeeseen, mutta Joo. Se on kun toi vasen ohjaa jotenkin vaikeampi, sit kun se on ulko-ohjaa, niin se on parempi. Tykkää nojaa siihen vasempaan ohjaa. Noin. Okei. Sitten tarpeeksi vaadin näistä ulko-ohjaa, niin sit se ei hyppää siihen laukkaan. Se on niin nähty kikka. Tuon pidemmäksi ei saa tulla sitten Riina, muuten se on liian pitkä. Nyt sun täytyisi pystyä tulla riksu täältä päästä jo niin, että sä et joudu viedä molempia käsiä vasemmalle. Sun täytyisi pystyä jo ridaan normaalisti tää päältä. Joo. Sitten lähdetään tekemään laukka-ravisiirtymiset. Leuka ylös, Roosa. Älä mökötä. Tää on just ollut lomalla. Joo. Laukkaatte mukavan pätkän ja tuutte takas raviin. Joo, hyvä riksu. Heti löytyi tahti. Se oli tärkeää, kun te tuutte raviin, teille löytyi heti tahti. Mukava ravi siinä. Riina, Roosa rentoudu vähän, anna se vähän mennä, mutta ei liikaa. Noin. Ja taas laukanosto. Hyvä. Se oli aika vinkeä nosto, mutta ihan hyvä. Hyvä. Jäädään raviin. Harjoitusraviin, totta kai, jatketaan suoraan. Ja vanha kunnon, kokonaan leikkaa pohkeen väistöt sieltä KM. KM, eli tuolta päästä tänne päähän kokonaan leikkaa pohkeen väistöt. Kattokaa itselle kivat etäisyydet. Nyt saat tehdä käyntisiirtymisen. Se oli sun onni. Pieni hengähdystauko ja sitten takas raviin. Ja sieltä piti tulla jo Roosa, käännä puoliympyrä, KM pohkeen väistöön. KM, K on se eka. Eikö se oo? No on se. Ihan oikein. Sieltä kun riksu tulee, etuosa edelle riksu. Joo, etkä voi pitää vasemmalla, sillä käännät ja rentoudut. Noin. Käännä vasen jalka, rentoudu vasen käden. Noin. Käännä vasen jalka, rentoudu vasen käden. Joo. Ja sitten siinä avotaivutus pitkä sivu. Ja nyt paasukit vaan. Kyllä se kohta turrut. Taivuta. Ihan liikkumaan. No hyvä siinä. No sujuva. Sitten Niina koko pitkä sivu avotaivutusta. Ja sen jälkeen toi seuraava kokonaan leikkaa linjan kanssa pohkeen väistöstä. Nyt tässä on tarkoitus saada ne hevoset taipuu ja väistää sitä väistävää pohjetta. Se on tämän tehtävä tarkoitus. Siinä sä saisit tehdä vähän enemmän töitä puolipidätteen ja vasemman pohkeen kanssa ja sä saat sen vähän paremmaksi. Sitten avotaivutus, seuraava pitkä sivu ja uudestaan se väistö. Joo, tee puoliympyrä siitä. Riksu, sun tuut tuolta päästä kanssa kokonaan leikkaa pohkeen väistössä. Sieltä päästä kokonaan leikkaa pohkeen väistössä. Rentoudu, mene sen kanssa. Noin. Väliina, just tää on hyvä asento sille, tässä se väistää hyvin. Sitten vaan itse matkustat niin paljon kuin pystyt. Taputat vähän oikein käden, tee siitä helppoa. Ja sitten taas avotaivutus, taas pohkeen väistö. Siellä avotaivutuksessa pidä kulma hyvin, tee kulmassa valmiiksi avotaivutus. Sä et ala tekee sitä vasta ihan pitkään. Nyt tee avotaivutus. Noin. Joo. No, rohkeammin. Noin, taivuta etuosa sisään, kaula oikealle vähän. Runko taipuu oikein, käytä oikein jalkakerran siellä. Ja rentoudu jo oikein käden, et sä et jää liian pitkäksi aikaa pitää. Se on niinku pieni hetki kun sä taivutat ja sit se rentoudut. Jos tarvii, sitten taivutat uudestaan. Puolella kulmaa, sitten avoon.
puolella kulma. Kääntä oikein jalka. Nyt se kaatuu, devoltti, se kaatuu sisään. Roosa rohkeammin sivulle, se jää pikkasen vajaaksi, eiks niin? Se on vajaa. Päästää vajaa. Leuka ylös, lyömätohjat, sitten avo. Ja sama setti. Nyt tää varmaan tajusitte sen kuvion. Sitä me tehdään. Se on meidän hevosi irrottava ja notkeuttava kuvio, joka täytyy saada sujuu jotenkin ennen kuin me voidaan jatkaa muihin harjoituksiin. Ei me tehdä näitä sen takia, että teidän pitää tehdä nämä kisoissa, vaan sen takia, että saatte hevoset notkeiksi. Kato, että sä et niinku pikkuhiljaa vedä enemmän vasemmasta ohjasta, vaan pysytkin kevyenä se vasemmalla. Taivuta se herra. Nyrkit pystyy, sitten Aapo, ridaa se kulma hyvin. Käytä se kulma, ratsasta se taivutus. Noin. Nyt se täytyy tehdä se avo jo ennen kuin saa tuo hoossa. Niin että sä voit hoossa jo rentoutua. Se avotaivutus on lopputulos hyvin ratsastetusta kulmasta. Noin. No niin. Se taipuu vaan. Käytä vasen jalka. Ihan oikein. Ja oikea käsi alkaa. Niin että sä et menetä pakkaa, ei levi. Oikea käsi oikealle, Roosa. No, okei, nyt meni ehkä vähän liikaa. Se kaikas vähän liikaa. Jotain on välissä. Tätä nyt on yhtä mitkä kohdat. Katso taakse. Hyvä Riksu, vähän enemmän ravia. Ja sit katot vaan Riina, että ohjat ei veny. Riksu kattoo, että ohjat ei veny. Ja kohkee väistö sieltä, Riksu. Nyt ei kävellä kun ravataan. Hyvä Riksu. Joo, päästä oikeesti ohjat. Siinä et noin. Päästä oikeesti ohjat taas. Käytä oikein jalka. Noin, se on se oikein jalan työtä. Noin, et vedä liikaa. Joo. Muuten sä syöt sitä sujuvuutta. Ja nyt kulmiin. Se on vähän huono sille oikein pohkeelle. Otta sitä. Pohti. Tintaa oikein jalalla. Otetta tanka. Ei toi ollut tintaa. Otta se sitten suomeksi. Noin, taputa. Taputa. Noin, taputa. Noin. Noin. Kerralla selvä. Noin, nyt on jo Roosa parempi. Hyvä. Nythän sä pääsit tavoitteeseen. Siinä se sujuu. Hyvin tehty. Noin, ja sitten avo. Hyvä Roosa. Hyvät näyttää tosta. Silloin kun se menee, se on helkkari hyvän näköinen. Se on vaan vähän vaikea heppaa. Noin. Aatte taas. Avotaivutus on lopputulos. Hyvin ratsastetusta kulmaa. Siinä jo teet sen valmiin, jotta sä voit nyt vaan rentoutua ja sujuu. Et sä et nyt joudu tekemään siellä avos paljon. Asiat ratkaistaan ennen sitä tehtävää, eikä vasta tehtävässä mielellään, jos mahdollista. No niin. Ja pysy. Joo, pysy vaan siinä. Noin, oot sen tilanteen päällä. Taivuta vasemman kädet, vasen jalka. Sama juttu sit, vaan perseesti vasemman jalka. Käytä se vasen jalka, pittaa sillä. Oi, ja taputa. No niin, jo haakaa rahaa. Joo, tekee tavoitteeseen. Sitten huolella se kulma Jouko-Roosa. Huolella. Oikea käsi vähän oikealle. Oikea käsi vähän oikealle. Noin. Lyhyemmät ohjat. Ja sitten kans Liina katsoo, että ohjat pituus ei veny liian pitkäksi. Tän hitaammin et mene sitten ravissa. Muuten se kutsutaan kummaraviksi. Täällä ei oo sellaista vaihdetta. No. Riksu! Pysäytä. Ja taputaan ja anna kävellä. Hyvä.